toi on niin läppä. Cut them down with brutality. Battlefield my home with every stone that I'm stepping on. A single swing eviscerates entire unit echelons. Cleave to the left, quarter moon to the right. Leaving the dead for the few left to fight. Exhumed to their burials, pyres and crypts. Assuming they don't burn and the fire repeats. Strike down on the shoulder, slice, pivot and slash. Oh, vaikka Ashflowerin tosta. Ashflowerin. Nyt te jäädä kiinni. Ootko sitä mieltä? Olisiko tavoitteet? Nyt jäädä kiinni. Tullaan kousteja ja spirittejä. Varjoninjoja. Siellähän näkyy tulimies heti naama edessä. No kyllähän näinkin. Okei. Teillä oli mikä varjo juttu toille? Shadow pool. Shadow pool. Come at here. Get over here. Get over here, joo. Get over here, bitch. Mä voin hoitaa ton sillai jännästi. Ootas. Eiku hetkinen. Kuka näki äsken? Melkein näki. Tulimies. Joo, tulimies tornissa. Mä kuiskaan tän yhden tyypin pulloa. Mä muutun näkymättömäksi meidän lähemmäs. Jes. Tulimies hoidolta. Hyvä. Nuoran tämän, jotka se vaan tulee. Okei, se ei kuulu mua. Nice. Tämän. Toiselta puolta. What the fuck? Tulimies on tuo ylhäällä sitten varokaa. Se ei näe meitä tässä pihalla. Ja, okei, okay, meillä onkaan näkee, joo. Tää on vitun kiva. Ai niitä kanssa saa joku tärkeä. Mitä tapahtuu? Siis... Mä menin tästä niinku tän ylitte, tän kaiden ylitte tähän puskaan, niin tää yhtäkkiä on seisoma-asennossa. Siinä niinku kyyvyssä. Jostain syystä. Joo, ja sitten ne huomaa sit siinä vaiheessa. Niin, sitten ne huomaa sen takia, kun se ei kyyvyssä. Joo. Voin napata tän tulimiehen tästä. Joo.
Mä oon toisellakin puolella tuli mies. Olen sisätiloissa. Hoidettu. Vähän merkkaa näitä. On kans yks. Yhden saat annettua nyt tolla sumulla. Okei, sumu. Ei, ei osunut. Ei onnistu. Ja sumua kohti yksi. Henksin kohdalla. Tulee sillalle. Toi on niin läppä. Kutsun demonin tuolta manalasta. Mä en kyllä tiedä, miksi mä pystyn merkkaamaan noita kohteita. Menee kyllä ihan smoothisti nyt muuten. Heti kun sä sanot noin, niin se menee huonompaa. Älä manaa. Jep, totta. Välittömästi niinku pieleen. Tässä on kiva, että tää animaatio lähet tulee töksähtää, vaan näillä on oikeesti sillä, että ne siinä vaiheessa, kun ne lähtee kääntymään, niin siis ne alkaa pikkasen kattoo sivulle. Et sulla on niinku sillä se puoli sekuntia aikaa reagoida. Nyt on vähän porukkaa. Tossa saa muuten tuolla saa useamman varmaan. Joo, valmis. Kaasutan. Nice. Okay. Yes, reagoikohan noin? On. Vedän tuon mies mennä sinne. Jaha. Jaha. Mä oon täällä ylivoima taistelussa. Ihan mennyt tää loppuun. Hyvietä, mutta... Ihan meni vähän sillai hätäisesti, mutta... No. Ei se nyt sillä toinen. Saatiin kukka. Onko tänne mitään löydettävää enää vai? Escape. On tuolla... Tota, pitäis olla rahakirstoja. Ainakin täällä on yksi. Voisko se siinä? Näkee. Mehän voidaan nyt paeta saman tien. Ihan miten vaan. Tänne ei pääsekään pitänyt itseasiassa. Niin. Ninjat teki työnsä. A-luokan toimintaa. Se kaksi kertaa kun nähtiin, niin se rakottaa heti siitä.
veikkaan, että seuraavan tehtävän jälkeen tulee yksi leveli lisää. Joo. Tulee kans. Todennäköisesti joo. Onko tää nyt chapter 3 vai mitä? Mä kuvittelisin joo. Mistä se chapteri näkyy? Jaa. Ainakin sulla varmaan aktien mennessä näkee, tai näistä saavutuksista, että onko mitkä on tullut mentyä läpi. Saavutus. Mäkin olen, että pyykit kuivuun tässä välissä. Yes. Ninja pyykkiä. Huppuja naamioja. Mm. Jos me jätät tappaa ketään, niin voi sekä myydä noin myrkkynuolet ja vaihtaa noin amneesia niille. Se voisi olla kyllä. Ihan siviilien varalta itseasiassa. Tuo Shadow Beast on kyllä aika juustainen. Shadow Pulle on kyllä vielä parempi itseasiassa. Nyt kun miettii, että Henry pystyy vetämään niitä tyyppejä niin kuin missä tahansa. Niin, vaikka niin kuin jonkin suojaa sitten. Mm. Se on kyllä aika OP tuo. Periaatteessa on tällä Shadow Beastillä oikein mitään muuta kuin ehkä korkeintaan tyylillistä arvoa, mutta mitä jos se upgradeaa, niin sitten ehkä täällä pystyy upgradeaa. Noniin, okei, okay, shadow kill. You can shadow kill from a distance. Noniin, no sehän on heti huomattavasti parempi. Se oli toi enhanced senses, oli se, että pystyy merkkaamaan. Joo. No, sitten kun sen upgradea, niin sitten näkee niitä piilettuja itemiä. Okei. Okay. No mä otin sen, niin nyt mä pystyn varmaan merkkaamaan niitä. Yes. Tää on muuten ihan hyvä tutoriaalialo, kun täällä voi harjoitella näitä ninjatemppuja niin ihan niin paljon kuin haluaa. Mm.
täytyy ottaa kuva taas. Tätä saa ihan kuva, kun menee tänne. Tämä on toi joo, se, niin on joo, totta. Ja täytyy ottaa siitä kuva. Mitäs muuta piilotettuja juttuja täällä oli? Jaa. Täällä olikin yksi itemi tuolla. Niin, tuolla mihin ei saa tipahtaa. Ne piti, ne pääsi jostain niinku tuolta toista. Sillan kautta. Tai itse asiassa tästäkin varmaan voi päästä kokeillaan. Jep. Miten tätä pääsee pois? Tässä on linjojen pahin este vesi. Tai sinne pitää hypätä. Nää ihoo, ninjat inhoo kastumista. Jep. Joo. Näitten varjovoimat hylkii vettä. Niin täältä pääsi muuten tota sitten sinne mapin sisälle ja otas se jotenkin. Mitenköhän se. Sä vaan klitsasit tosta läpi. Enkin. Näiden Henri varmaan ehkä muistaa paremmin. Jotenkin tästä pääsi. Kas niin. Muistatko sä Henri, että miten tästä pääsi tota sinne mapin? Mä vaan hyppäsin. Mä vetin tänne päälle ainakin. Ai niin se. Joo. Mutta no, niin se niin piti juosta ja sitten. Joo. Mitä? Mä putoin. Mä tosin täälläkin puolella johonkin. Täälläkin on joku, täälläkin on joku paikka. Sä oot hyvä löytämään tai näitä klitsejä. Joo, sattumalta vaan. Joo. Sattumalta vaan. Jossain tässä oli. Jossain tässä oli. Aa. Alright, tehtävää siis. Ninjapyykit laitettu. Joo. Täytyy löytää toi musta värjäysaine, niin sitten henksi on innoissa. Joo. Kyllä. Musta pitää olla, ei. Muuten ei tuu yhtään. Muuten ei ole ninja. Niin, kyllä. Jep. Still of the sacred flame. Oikeella tulimies. Tulimies. Asemallakin ylhäällä tulimies. Miten tehdään? Tulimiehen vois esmeraistata tai jotain. Mutta jos sä saat se, henksi saa se. Joo. No itse asiassa mä voisin säästää ton. Ei! Ja se kuuli kun mä putosin.
nousin tosta. Joo. Sä oot niin raskas. Mä voin ottaa tän vasemmalla ollaan tuli mieleen. Ota vaan mielellä. Näkee jonkun. Guys. Ota rauhassa. Merkataan vähän näitä, että tiedetään missä on ketäänkin. Jos... Mä saan tuon puskasta. Programmispuolta. Mä saan tän yhden tästä puskasta. Joo. Yeah. Voin tän lumota, jos tarvii. Mä otan ton Dark Flamelle, joka tulee. Tai itseasiassa Rami varmaan saa sen Dark Flamelle kanssa. Jos... Valmiina. Paitsi et se ei kävele sinne. Se ei tarpeeksi lähelle varmaan kävele. Se kuuli jotain. Mä saan sen tästä. Niin se teleporttaa niin. Alhaalla yksi. Saanko täältä asti? Shadow Bullilla. Missä sä oot? Testaas. Testaa vähän tota Leechia, että... Eikä onnistu. Tästä lähempää varmaan onnistus. Kohta pitäis onnistu. Se on vasemmalla sitten yksi. Rami. Tulee yksi. Takaa. Tukuni. Nice. Bay of the Ninja. Näkee. Otetaanpa sit puet rauhallisesti. Joo. Hyvä. Kaksi viiliä taas oven suussa. Mä voin tappaa tän. Hattus on edessä tuossa vartijasta. Joo, ottaa, että se kääntyy. Tästä mä voin itsensä... Mä voin mesmeräässä tässä sen välittömästi. Mä tein sen nyt. No okei. Okay. Niin sullakin on toinen. Niin... Yes, hyvä touhu. Vasemmalla portaikossa. Vasemmalla... Vartija. Thank you.
Mä voin tota ottaa sen yhden tänne ainakin. Mä... Tältä oikealta. Joo. Portaikossa oleva. Joo. Mä hoidan vaikka tän tästä nä. Good shit, good shit. Tulee tuomies varo, tulee. Joo. Mulla ei nää merkkaana näitä hyppytypenkiä. Vaikka mä yritän kyllä. Joo. Ei niinku... No voi, nyt, voi olla lagia. Portaista tulee yksi alas. Joo, merkkas. Mm. Jos saisit serveri, niin se olisi helpommin merkattavissa. Sä voin mennä ulkoutta itseasiassa. Mä voin mesmeraissa tottua. Se on Henksin edessä on yksi huoneessa. Mä tuun tota, mä kierrän vähän tätä kauempaa. Jos mä pystyn. Eli joo, en kierrä ketään ulkona. Ai siellä oli yksi. Se on se lierihattu siellä takaa. Ensin. Tähän yläkertaan sitten vaan. Kaasuninni ja ryhmä. Kesiä on yksi portaako yläpäästä, toinen on tossa partioimassa. Kaasulla lyhyt on kyllä vähän vaarallisia. Täällä on hei, täällä saa lyhyellä kolme nyt. Henksi hoitaa varmaan. Mulla on latautumassa se. Ne tota noin, niin liikkuu poispäin. Eikö niin, toi ei lähde mihinkään. Ei voi puhutella ruumilla. Mulla on latautunut Dark Flame. Joo, sen saa nyt kaksi. Siitä vaan. Nice. Aimaassa toi. Nyt ne vaan Sacred Flame hankittu. Taskuun valjakki. Mennäänkö me... Täältä vai? Siitä pääsee kyllä. Siviili. Hyvät katot täällä. Joo. No sehän meni kyllä smoothisti. Vähän niinku ninja. Tuolla on massia. SS. Yes. Spiritti. Oi. Never detected. Nice. Nice. Tää on oikeesti hyvä. Kukaan ei kuollu ja
Joo, kaikki vaan nukahti. Kitsune maski. Oi oi.